Jarno ja Kymilinna Kakkonen. Mun on pitempää tää klippi pitänyt tehdä. Ja mä oon tehnytkin muutaman tällaisen klipin. Ne meni pieleen. Mä tein ne seisoskellessa. Ja sit ennen kuin mä huomasinkaan, niin jostain syystä kun mä seison, mä en pysty olla aloillaan. Ja mä kävelin koko ajan kameraa kohti ja pää leikkaantui pois. Ja sitten on ollut ehkä kipakammat mielipiteet, kun mä ehkä tässä vaiheessa haluan tuoda esille. Ja nyt sitten ajattelin, että pääpointti oli se, että kun mä teen tämän kakkososan, mitä on, että mitkä on mun motivaatiot Kymilinnan suhteen. Miksi mä laitan itteni niin kovas likoo puolustaakseni Kymilinnan ja edistääkseni ne portit aukeaa. Ja koska kaikki tietää, kuinka mahtavasta linnoituksesta on kyse, ja se on jo aikaisemmissa videoklipeissä tullut, niin mulla jotenkin tuli se mieleen, että mun ei nyt tarvi tai kannata lähteä Kymilinnan suuntaan. Mutta yksi motivaatio, mikä mua ajaa niin kun puolustaa sitä, on se, että se on tosi ihan lähellä. Et mä oon niin kun nähnyt sen tilanteen. Et mä oon niin kun nähnyt, että 13 vuotta on niin kun armeijan lähdön jälkeen sanottu, että tämä avaantuu ja tuohon aletaan panostaa. Ja sitten mitään ei ole tapahtunut. Ja viime vuonna mulla sanottiin, että Jarno, nyt rauhoitut, että ensi vuonna asia laitetaan kondiksi. Ja sitten mä huomasin, että mitään ei tapahdu. Et luvataan ja uhotaan. Mutta tilanne vaan pahenee Kymilinnassa. Ja mä jotenkin kasvoin siihen tilanteeseen, että kun mä oon tässä asunut lähellä, niin mä näen, miten se Kymilinna niin kun on lähtenyt huonompaa suuntaa. Ja sit mä jotenkin näin, että kun kukaan ei tee mitään, ja mä oon laittanut itteni kovas likoo aikoinaan pelimieskentän edistämisen suhteen, niin mä niin kun näin, että kun mä oon nyt laittanut itteni likoon, niin mä voin laittaa itteni likoon myös Kymilinnan puolesta, että edistää yhteistä hyvää. Tässä on vähän silleen vaikea puhua, että mä oon aina halunnut olla omissa oloissa ja kirjoittaa. Ja se ei ole yhteiskunnalle niin kuin sopinut. Ja sen takia mä oon joutunut koulukiusatuksi ja sit kesti 15 vuotta. Ja sitten kun se alkoi toipua, aloin päästä siitä vähän eroon, että menneet on menneet, mä joudun nettikiusatuksi. Ja sitten sen jälkeen niin kun jotain pimahti minus lopullisesti. Ja niin kun aina on halunnut olla omissa oloissa kirjoittaa, enkä ole halunnut aiheuttaa kelleen mitään pahaa. Ja sitten mä kumminkin huomaan, että mun kimppuu niin kun hyökkäillään. Ja jossain kohti mun luonne muuttui ja mä aloin antaa takaisin. Sitten mä muutun jossain kohti anarkistiksi ja menetin uskoni täysin tähän yhteiskuntaan ja poliitikkoihin näin. Ja niin kuin täysin kuinka korruptoitunut tämä järjestelmä on. Ja oikeastaan ainoa keino taistella sitä vastaan on niin kuin olla lähtemättä ruokkimaan sitä järjestelmää. Ja tavallaan tässä tuli silleen, että mä niin kuin olen aina ollut ulkopuolinen. Ja niin kuin se maailma, mitä mulla on yritetty tarjota, niin se ei ole kelvannut mulle, eikä se rooli, mihin mut on yritetty laittaa, se ei ole koskaan kelvannut mulle. Ja mä oon joutunut puolustamaan sitä todella kovalla kädellä. Ja nyt tavallaan niin kuin Kymilinnan suhteen mä näen sen, että täällä on niin kuin hylättyjä paikkoja, joissa on paljon potentiaalia. Kun mä olin Suomen hauskin mieselokuvan kuvauksen, mä tunsin valtavan turvallisuuden tunteen siellä Kymilinnan muurien sisällä. Jotenkin tuntui, että mä oon tullut niin kuin kotiin. Ja se oli outo tunne, että kun mä menin 94 armeijaan, niin silloin ei tuntunut, että mä menen kotiin. Ja kun 95, niin mä juoksin siitä portista ulos helvetin lujaa. Ja niin kun, jotenkin mulla jäi siitä armeijasta jotenkin negatiiviset vipat Kymilinnaa kohtaan. Ja siinä mä huomasin niin kun ajan kanssa, että sehän johtui vaan siitä armeijasta ja siitä saatanan auktoriteettijärjestelmästä. Mähän olin armeijassa kanssa niin kuin kiusattu. Mua luettiin rynkyn perällä selkää ja siis ihan fyysistä väkivaltaa kuin armeijassa. Ja sitten kun siitä yritti kertoa, niin ei sitten noterattu ollenkaan. Se on just auktoriteettijärjestelmä, että se suojelee itseään. Ja kun sä et joudu vastuuseen omista teoista, niin yllättäen kyllä näiden auktoriteettijärjestelmän jäsenien mielivalta kasvaa. Ja ajan tällä sitä takaa, että vaikka mä oon syrjääntynyt, niin mä oon niinku sit kokenut sen, että täällä on sellaisia paikkoja, joissa mulla on hyvä olla, minne niinku muut ihmiset ei tule tai ei saa tulla. Ja mä oon jotenkin ajatellut, että mä myös kasvan ja kehityn, kun mä puolustan sellaisia
alueita ja asioita, myös asioita, niin kuin pelimiesgenre ja anarkismi. Mutta tässä on myös se, että pelimiesgenre ja niin kuin anarkismi on vähän semmoisia abstrakteja asioita. Et niiden edistäminen on hyvin tärkeää kyllä, ja koulukiusattujen puolustaminen on hyvin tärkeää, hyvin läheinen asia mulle. Mutta niin kuin mä haluan myös, että on sellainen konkreettinen asia, jota mä vien eteenpäin. Et voin niin kuin sanoa, että minä yritin tehdä parhaani, että tuo asia lähtisi kukoistamaan ja kasvamaan. Ja kyllä nämä kirjat on mulle tärkeitä, mitä mä teen, mutta mä halusin, niin kuin, että mun itteni ulkopuolella on joku asia, johon mä voin tarraantua ja puolustaa sitä. Ja ei voi välttyä siltä asialta, että kun on 44-vuotias, niin tämä voi olla keski-iän kriisi ja niin kuin tuntuu, että ei ole tehnyt mitään merkittävää tässä elämässä. Ja niin kuin sanoin, niin itse kokeet on ollut niin kuin väärin kohdeltu ja päähän potkittu ja niin kuin, että mua on yritetty riistää. Varmaan osa tästä on niin kuin ihan mun mielikuvituksen tuotetta ja varmaan mä oon niin kuin ajan saatossa uhriutunut liikaa, mä niin kuin tiedostan sen. Mutta siis tämän kaiken kukkuraksi niin kuin on varmaan se, että mä haluan tehdä jotain merkittävää, josta mut muistetaan. Ja sille ehkä Kyminlinna on, että ei tässä ehkä kaikki ole ihan niin pyyteetöntä kuin miltä näyttää. Et, niin kun, ehkä siinä on se, että ehkä me kaikki halutaan olla rokkitähtiä ja supersankareita ja jättää nimemme historiaa jollain tavalla. Ja ehkä tämä on mun yritys taistella niitä tuulimyllyjä vastaan ja niin kun, edes yrittää tehdä jotain merkittävää ja saada nimeni jollain tavalla, jos ei muuten niin Kotkaa Karhulaa, nimeni historian kirjoihin. Joku säälittävä yritys niin kuin näyttää, että Jarno Jäppinen on ollut olemassa ja on edes yrittänyt tehdä jotain merkittävää. Sen voi sanoa, että tässä ei niin kuin tienaa yhtään. Mä kumminkin koen sen, että tämä on niin kuin mun itseäni suurempi asia, joka myös jalostaa ja kasvattaa minua, kun tähän tarttuu. Sen takia mä oon lähtenyt tätä Kyminlinnaa niin voimakkaasti puolustamaan. Et mä niin kuin koen eheytyväni ihmisenä ja saavani voimavaroja, kun mä puolustan itteni suurempaa asiaa. Ja sitten ihan lopuksi, niin kyllä mua niin kuin tällaiset hylätyt kohteet kiinnostaa. Se, mistä mä sanon jo, että Kyminlinna on tuossa lähellä, niin sit on ollut tavallaan helppo lähteä puolustamaan, kun huomasi, että kukaan muu ei näköjään sitä tee. Mutta niin kuin Oulun salollahan on semmoinen kuin Varjakan saari. Se oli niin kuin sahayhteisö, kylä. Ja siellä on niin kuin puurakennuksia, se on hylätty. Niin tällaiset paikat puhuttelee minua, jolla on niin kuin valtava historia takanaan, mutta sitten jostain syystä niin kun, niitä ei haluta laittaa kuntoon ja näin, niin mä välillä myöskin ihmettelen, että miksei, että tarvitaanko me niin helvetisti näitä kauppakeskuksia, joita tulee joka paikkaan. Ja kun nyt kumminkin tiedetään, että tämä kuluttaminen tuhoaa planeetan, niin se ei tee meidän sielulle hyvää. Eikö se olisi järkevämpää alkaa näitä historiallisia kohteita laittaa kondikseen, kun rakentaa koko ajan noita vitun leekopallikoita joka saatanan niemeen ja notkoon, jossa myydään muovirihkamaa. Ja toivottavasti tämä aukas mun motivaatioita Kyminlinnan suhteen. Mutta kyllä mä myös luulen ihan ton kirjamyynnin kannalta, niin mä olen vähän hankala ihminen. Mua ei saa siihen lonkeroon, mihin niin kuin Suomessa pitäisi ihminen. Sä oot dekkaristit ja sä oot runoilija ja pysy siellä. Niin mä kyllä oikeasti uskon siihen, että kukaan ei osta mut kirjoja ennen kuin mä teen jotain merkittävää elämässäni.